All right, so we're here. It's race day. Track's prime. Man, it's so good. I love it when they prep the tracks with these excavators. I think it turns out so good. Fresh. I don't know, like, people back home probably haven't seen these before, but they're so cool. The bucket, like, swivels, like, every direction. It's like they do the whole track in these things. I mean, they use these little things a little bit too, but mostly just those. And it turns out so good. I actually really like it. I'm excited. Hey man, you can't sit right here. It says pro riders only. Come on.
täältä. Kaikki tulee vasalla menee kullaksen ohi ja samaa luukkua. Leisö yrittää käyttää luukkua kuulua. Luoda kappä. Voi lähteä leisö laittaa kullaksen ylös ja vasalla. Hakkeenossa painisteleva. Ja kuule reikä tulee vielä luukkua. Tämä ei aina kuulua sitä. Arvi jätetään neljänneksi, reissu on käy.
kuulia kuulemeeksi. Mutta nyt katsotaan, onko kuulostella vasta Kervantin jälkeen virhe. Jäljestä matka vaaleen ja kuulostella ei ole periksi. Puolitoista vierhoa, ei mene kovaa. Kuulostella antaa kaikkensa. Henkien kaksoisvoittoja olisi tarvassa, mutta Arne Kuulosen hyväksy henkien kaksoisvoittoja. Ja nyt on tulee kuulla sisään, ei tule vielä. Ryhdähtee viimeisellä kierroksella. Arne Kuulosen from USA. Siitä lähtenä, kuulos lähtee myös. Kenson tekee pienen virheen. Harri ei kata periksi. Nyt mennään sitten kauja katsomaan eteen. Kenson ylipyrille. Muutama mutka. Make a mess over there.